Minä nyt näytän, millä mä otan. Hei, Danger 56 täällä. Ja minä nyt näytän, millä mä otan videota minun Xboxistani. Minulla on tämmönen. Minä ostin tämmösen. Ja täällä tulee hyviä videoita. Tämmönen pikku asia. Tämmönen. Niin tällä otetaan. Tämä vielä tarvitsee, kun ottaa videota Xboxista. Ihan hölmöllä musta. Niin varmaan teidänkin mielestä. Ja nää on HDMI-johtoja, niin nää laitetaan Xboxiin ja tää menee televisioon, niin tällä otetaan sitten videota Xboxilla. Sanois muuta. Ja haluaisin vaan näyttää tän teille ja minä häippäsen nyt.